Telee kohti kurkkuaan. Miehet lyödään taidoksiin, mun naiset viedään pois. Lempimättä, en nyt olla pois. Jymisevä nauru soi, isopat nyt aprikoi kumppaninsa sanoja ja kohta murahtaa. Okei, niinpä tehdäänkin, saamme kelpo haaremmin, vierään likat piiluonaan siirrämätretään. Silloin vaunun loukosta, herrasmiesten joukosta, hidalko nyt esiin astuu sanoo. Seniores, meille tehkää mitä vaan, mut naiset säästäkää, muuten teistä kehno muisto jää. Seuraa hetken hiljaisuus, ehdotus on outous. Haanet naisten parvessakin syntyy kohinaa. Vanha piika muuankas, 50-vuotias, vaatii puheenvuoroa ja heti sen myös saa. Silmät vihaa leimuten, tasajalkaa hyppien, hidalkolle kiukkuaan hän ryhtyy purkamaan. Mitäs herra suunaa soittelee ja hääräilee? Me tehdään niin kuin ne rosvot